Terve sinne kaikille. Tänään me piirretään palpojen kanssa piirretään joulupukki. Kumpi piirtää hienomman joulupukin, sitten se voittaa. Tää on kuudes luukku, joten... Ei tarvitse sitten nauraa mulle, jos mä en ole niin hyvä piirtää sitä joulupukkiä. No ei kyllä mäkään ole kuin hyvä. Mutta nyt aloitetaan. Nyt aloitetaan, joo. Niin, tästä aletaan piirtämään. Tadää! Kyllähän tässä nyt mun on. No niin, naapuri, tuon näyttävää. Voi, miten nyt on tää? Kummalla haluaisi olla hienompi? Kummalla on hienompi? No, Lukaksen. Kyllä me varmaan tehdään silleen, että tää on tasapeli. Tasapeli tää on. Tää oli tämmönen piirustusvideo. Niin. Ja tää oli tässä tämä piirustusvideo. Joten sitten nähdään seuraavassa luukussa. Heippa! Niin. Hei muuten, kannattaa katsoa mun kaikki videot. Tossa on video, ja tossakin on video. Ja tossa on mun kanava. Ja sitten seuraavalla kerralla taas nähdään. Ja riehkas, ja hyvää päivänjatkoa sinne. Hei, saat! Joo, olikohan tossa mitään järkeä sanottua.